tunne, saatsi tutustua puhutaan ja jatketaan, lisäkohteli komet laitetaan. Jona huudakaan, en mä katso koska olla hiljaa. Puhutaan, koska ei todellakaan läpi puutotaan. Yeah! Lukutetaan ja luupataan. Ottaa tämpleri, käyttäviä M7 tai jävi, jossa tuottaisi biisejä niinku My Mac Carbonite. Tai kello se mun aksiomi, Scarfiin. On se toi MC-juhi, on saanut aika vielä mitä sillä riitoni. Mä tuun lähelle näitä sanojen kaa. Nyt mä voisin mun paijaa moikkaa. Ei oo, miten menee hei? On se ketä kuka osaa breakaa? Meillä on myös B-boy, B-girl, crew, Kouvolassa perustettuna. Miten tää käsi, että niitten Ville, Harry Houdini, Kissa ja Potti perille ne päät, joka ei vielä tiedä, mitä oli oikein kyseessä. Kerran olin käsissä aivan rekalla, olin käsissä. Joo, sä olet käännyt tällä huomenna näin. Onko kaivureita? Minkälaista ole koskille? Okei, onks muista, kuka haluaisi tulla mikkiä avautua? Siirretään MC, mikä ikinä onkaan.